jos on aikaa niin hoitaa masennus oikealla tavalla, niin se oikea tapa on kuunnella itseään ja tehdä kokee oikeaksi. Sitten kun toteuttaa itseään niin oikeaksi kokee, niin sitä on vaikea olla masentunut sellaisessa tilanteessa, että ulkopuoliset maailmat tuskin tulee saamaan ratkaisuja omiin ongelmiinsa. Ja kaikillahan meillä on semmosia ongelmia, mihin niitä vastauksia tarvii. Ei niitä ulkopuolelta tule, ne täytyy sisäpuolelta löytää. Se ihmisiin ei ole kenelläkään minkäännäköistä käsitystä, mihin tämä maailma on menossa. Poliitikko tai suuret filosofit, niin ne on kaikki aivan yhtä pihalla tästä maailmanmenosta ja tulevaisuudesta. Se, minkä itse kokee oikeaksi, se voi olla ihan yhtä hyvä kuin muidenkin näkemys tai jopa parempi, että näin se on.